Viime kerralla Teletappi tunki burgerin toisen Teletapin perseeseen ja minä yrjösin ja tuhosin molemmat Teletapit ja myöskin Batmanin vahingossa. Ja sen jälkeen minä menin ajassa taaksepäin ja minä yritin pelastaa lepakkomiehen jälleen kerran, mutta minä epäonnistuin. Koska lepakkomies pelästyi minua ja se tippui sinne alas johki ja Teletappi ajoi sen yli ja tuli iso räjähdys. Tarinoita takametsästä, no ei nyt ihan, mutta aika läheltä. Viimeinen kohtaaminen, minulle tulee niin ikävä. Hyvä Loki, minulla ei ole nyt mitään täällä tapahtunut ja siis, kuinka ne kehtaavat laittaa minut lentämään lentokonetta? Eihän minulla ole edes lentolupaa. Minä olen lepakkomies ja minua kohdellaan kun olisin joku. Ja mikä toi tommonen lentävä auto tuolla oikein on? Senkin hullu huligaani. Pitänee kai mennä tarkistamaan, että mikä se oikein on. Pistetään tämä lentokone autopilotille. Huligaanit sentään, ne ei saisi ikinä olla edes rauhassa. Minä vakuutan, että jos siellä on joku pieni kärsä, niin tulee kyllä turpa käräjille. Minun hanurini kyllä sattuu. Oi, täällä se taas mennään. Tonne alas ei kyllä halua oikein tippua millään. Onneksi se on juuri ja juuri kiinni. Okei, kuka täällä oikein pelleilee? Mikäs toi tommonen on? Näyttää joltain laatikolta. Mitäs täällä on oikein meneillään? Tule heti esiin sinä ilkeä kiusaaja. Tai minä kerron sinun äitille. On se kyllä aika hienon näköinen laatikko. Mennäs vähän lähemmäs kattelemaan. Moi! Miten menee? Pitkästä aikaa minä tulin tulevaisuudesta pelastamaan sinut. Pelastamaan? En minä mitään pelastamista tarvitse. Nyt ja sassiin, kuka sinä olet ja mitä sinä tarkoitat tuolla pelastamisella? Onko sinulla jotain todisteita, että minulle olisi sattumassa jotain? Minä yritin vain auttaa sinua. Justiinsa. Etkö sinä ymmärrä? Sinä olet pahassa pulassa. Pahassa pulassa? Sinä tunkeilut minun lentokoneeseen ja esität minulle uhkauksia. Hyvä herra, voisitteko ystävällisesti poistua minun lentokoneessani, jotta minun ei tarvitse soittaa sinun vanhemmillesi? Minua alkaa pikkuhiljaa Miksi sinä löit minua? Minä en olisi tehnyt mitään, jos sinä et olisi minua lyönyt. Miksi sinun piti tunkeutua minun lentokoneesi ja esittää minulle uhkauksia? Sinä olet aika ilkimes. Minä en ole ikinä tavannut sinun kaltaista ihmistä. Minä ajattelin vain sinun parastasi, mutta jos sinä haluat pelata tätä peliä, niin kyllä minäkin osaan pelata sitä. Älä viitte. Miksi tuolle lepakkomiehelle on niin vaikea puhua? No, kokeillaan suudelle. Mennään ajassa hiiman taaksepäin. Hyvä Loki. Minä nyt en tiedä, mitä minun pitäisi täällä tehdä. Miksi minut aina pakotetaan ilkeisiin tehtäviin? Tämä on niin hyvin ilkeitä.